Ootko ikinä pysähtynyt miettimään sitä yksinkertaista kysymystä, että miksi ihminen syö ruokaa? Miksi ihminen tarvitsee ravintoa? Miksi ihminen tarvitsee ruokaa? Voitaisiin sanoa, että ihminen tarvitsee ruokaa, koska muuten hän on nälkäinen. Ihminen tarvitsee ruokaa, koska muuten hän ei kasva. Ihminen tarvitsee ruokaa, koska muuten hän lopulta kuolee, jos hänellä ei ole ruokaa. Kyllä, mutta miksi näin on? Miksi Jumala loi ihmisen olennoksi, joka tarvitsee ruokaa? Olisiko Jumala voinut luoda ihmisen tavalla, että ihmisenä olemiseen ei liittyisi niin kuin ruoka? Olisiko Jumala voinut luoda fyysisen olennon, joka on niin sanottu semmoinen niin kuin ikiliikkuja, joka itsessään niin kuin toimii ja ei tarvi ulkoista niin kuin mitään lisää, vaan se toimii itsessään ja jatkaa olemista ja ei tarvi ruokaa. Totta kai Jumala olisi voinut luoda tämmöisen olennon, jos hän näin olisi halunnut. Miksi siis Jumala ei luonut ihmistä näin? Tai sitten, hän päätti luoda ihmisen, että ihminen tarvii jonkunnäköistä ravintoa, niin senkin hän olisi voinut tehdä eri tavalla kuin miten hän sen teki. Hän olisi, mä oon maininnut tästä vihreästä mönjästä aikaisemmin ihan esimerkkinä, että ruokaa, niin ehkä hän olisi voinut luoda vaan jonkun, tosiaan, vaikka maaplaneetan tiettyjä lammikoita, tämmöistä vihreätä mönjää, jota haetaan, ja sitä vaan niin kuin, vähän niin kuin bensaa niin kuin autoon. Että se on se ravinto, ja sillä siisti, eli tämmöiset niin kuin makuelämykset ja monimuotoinen ravinto ei niin kuin olisi olemassa, vaan on vähän niin kuin tankataan välillä, vähän niin kuin auto. Tai hän olisi voinut luoda vaikka jonkun superperunakasviksen, joku, että tällainen yksi, ja tätä me niin kuin syödään, ja tätä samaa pilkotaan joka päivä ja syödään, ja se on vaan osa sitä, että vähän niin kuin bensaa taas. Ei hän niinkään tehnyt. Eli miksi ihmeessä ihminen tarvitsee ruokaa? Miksi Jumala loi ihmisen, että hän tarvitsee ruokaa? Ja miksi Jumala loi jopa niin, että se ravinto, josta ihminen on riippuvainen, on niin monimuotoista? Monimuotoista. Tätä aihetta haluan tänään käsitellä, kun jatketaan tässä ensimmäisessä Mooseksen kirjan ensimmäisessä luvussa. Voitaisiin sanoa vähän niin kuin ruoan teologiaa, onko semmoinen kuin ruokateologia, miten meidän tulisi ajatella ruokaa. Jokainen meistä ajattelee tosiaan päivittäin sitä, että okei, nyt on nälkä, pitäisi syödä sillä tavalla, mutta harva meistä pysähtyy miettimään just tämmöinen niin kuin syvempää merkitystä sille, että miksi Jumala on luonut ihmisen riippuvaisena ruoasta. Tätä haluan käsitellä, mutta myös sitä ennen haluan vielä vähän jatkaa tätä luomismandaatista. Me ollaan käsitelty sitä, olkaa hedelmällistä, lisääntykää. Sitä nyt en enää käsittele tässä. Mutta haluan vähän vielä käsitellä tuota luomismandaatin sitä, toista aspektia, eli sitä käskyä hallita ja vallita yli maan, ottaa maa valtaan ja miten se tulisi niin kuin vaikuttaa meidän ymmärrykseen siitä, mitä on työ ja mitä on olla ihminen. Aloitetaan sillä, että luetaan nämä jakeet ja luen tästä ensimmäisestä luvusta, ensimmäinen Mooseksen kirja, ensimmäinen luku, jakeesta 26 eteenpäin ja sitten vielä tuohon toiseen lukuun. Ja tänään keskitytään jakeisiin vielä, niin kuin vähän sanon, jaetta 28 vähän, mutta erityisesti sitten jaetta 29 ja 30 ja muita Raamatun kohtia. Eli Jumala sanoi, tehkäämme ihminen kuvaksemme, kaltaiseksemme, ja hallitkoon hän meren kaloja, taivaan lintuja ja koko maata sekä kaikkia maan päällä liikkuvia isoja ja pieniä eläimiä. Niin Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Jumalan kuvaksi hän loi hänet, mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Jumala siunasi heidät ja sanoi heille, olkaa hedelmälliset, lisääntykää, täyttäkää maa ja ottakaa se valtaanne. Teidän vallassanne ovat meren kalat,
taivaan linnut ja kaikki maan päällä liikkuvat eläimet. Jumala sanoi, katso, minä annan teille kaikki siementä tekevät kasvit kaikkialla maan päällä ja kaikki puut, joissa on siementä tekevä hedelmä, olkoot ne teille ravinnoksi. Kaikille villieläimille, taivaan linnuille ja maassa liikkuville pikkueläimille, joissa on elävä sielu, minä annan ravinnoksi kaikenlaiset vihreät kasvit. Näin myös tapahtui. Ja Jumala katsoi kaikkea, mitä oli tehnyt, ja näki, että se oli erittäin hyvää. Tuli ilta ja tuli aamu, kuudes päivä oli mennyt. Niin tulivat valmiiksi taivaat ja maa ja kaikki, mitä niissä on. Seitsemäntenä päivänä Jumala sai valmiiksi tekemänsä työn, ja seitsemäntenä päivänä hän lepäsi kaikesta työstään, jota oli tehnyt. Ja Jumala siunasi seitsemännen päivän ja pyhitti sen, koska silloin hän lepäsi kaikesta luomistyöstään. Nämä olivat taivaan ja maan luomisen vaiheet siihen aikaan, kun Herra Jumala teki taivaan ja maan. Maan päällä ei ollut vielä yhtään pensasta, eikä kedolla kasvanut mitään kasveja, koska Herra Jumala ei ollut vielä antanut sataa maan päälle. Eikä ihmistä ollut vielä viljelemässä maata. Mutta maasta nousi sumua, joka kasteli koko maan pinnan. Sitten Herra Jumala muovasi ihmisen maan tomusta ja puhalsi hänen sieraimiinsa elämän hengen. Näin ihmisestä tuli elävä sielu. Ja Herra Jumala istutti puutarhan itään Edeniin ja asetti sinne ihmisen, jonka hän oli tehnyt. Ja Herra Jumala kasvatti maasta kaikenlaisia puita, jotka olivat ihania nähdä ja joiden hedelmät olivat hyviä syödä. Keskelle puutarhaa hän kasvatti elämän puun sekä hyvän ja pahan tiedon puun. Edenistä lähti virta, joka kasteli puutarhan, ja se jakaantui sieltä neljäksi haaraksi. Ensimmäisen nimi on Piison. Se kiertää koko Havilan maan, jossa on kultaa. Sen maan kulta on hyvää, ja siellä on myös Bedelion pihkaa ja on yksi kiveä. Toisen virran nimi on Gihon. Se kiertää koko Kuusin maan. Kolmannen virran nimi on Hiddekel. Se virtaa Assyrin itäpuolitse. Neljäs virta on Eufrat. Herra Jumala otti ihmisen ja asetti hänet Edenin puutarhaan viljelemään sitä ja pitämään siitä huolta. Ja Herra Jumala antoi ihmiselle tämän käskyn. Syö vapaasti kaikista muista puutarhan puista, mutta hyvän ja pahan tiedon puusta älä syö, sillä sinä päivänä, jona siitä syöt, sinä totisesti kuolet. Herra Jumala sanoi, ihmisen ei ole hyvä olla yksinään. Minä teen hänelle avun, joka on hänelle sopiva. Kun Herra Jumala oli muovannut maasta kaikki villieläimet ja kaikki taivaan linnut, kun hän oli tuonut ne ihmisen luo nähdäkseen, minkä nimen tämä antaisi kullekin niistä. Jokainen elävä olento sai juuri sen nimen, jonka ihminen sille antoi. Näin ihminen antoi nimet kaikille karjaeläimille, kaikille taivaanlinnuille ja villieläimille. Aadamille ei kuitenkaan löytynyt sopivaa apua. Silloin Herra Jumala vaivutti ihmisen syvään uneen, otti hänen nukkuessaan yhden hänen kylkiluistaan ja täytti sen kohdan lihalla. Ja Herra Jumala rakensi naisen siitä kylkiluusta, jonka oli ottanut miehestä, ja toi hänet miehen luo. Mies sanoi, tämä on nyt luu minun luustani ja liha minun lihastani. Tätä on kutsuttava naiseksi, sillä miehestä hänet on otettu. Siksi mies jättäköön isänsä ja äitinsä ja yhtyköön vaimoonsa, ja heistä tulee yksi liha. He olivat molemmat alasti, mies ja hänen vaimonsa, eivätkä he tunteneet häpeää. Okei. Tänään tosiaan ollaan jakeessa 28-30 tässä kuudennen luomispäivän
ajassa, siinä tilanteessa. Ja tämä luku 2 antaa vielä enemmän lisätietoa ja sitten tullaan siihen ajallaan. Ennen kuin mennään tuohon, että miksi ruoka ja ruoan teologia, niin tosiaan muutama asia vielä tästä luomismandaatista. Se ensimmäinen osa luomismandaatista on tämä siunaus, olla hedelmänin, lisääntyä ja täyttää maa. Eli ihminen oli kutsuttu ei vaan yhteen paikkaan kaikki kasautumaan, vaan ottamaan sitä koko maata haltuun. Ja myöhemmin Baabelin tornissa se on yksi ongelma siinä, että ne jäivät siihen yhteen paikkaan. He eivät tehneet sitä, mitä Jumala sanoi, että heidän tulisi tehdä. Eli täyttää maa. Ja siinä maan täyttämisessä sitten ihmiselle on annettu tämä luomismandaatti, että heillä on tämä auktoriteetti ja valta ja siunattu käsky nyt hallita yli tämän maan. Eli mietitään tässä, mitä on tapahtunut. Jumala on kuningasten kuningas, herrojen herra, kaiken luoja. Hän luo maan, hän luo taivaat ja maan, ja hän luo sinne tämän kaiken kasvillisuuden ja eläimet. Eli voitaisiin niin kuin sanoa tietyllä tavalla, että kun Jumala on se kuningas, hän on se hallitsija, niin tämä on hänen valtakuntaan. Hän omistaa tämän, se kuuluu hänelle, se on hänen tekemään. Hän on se kuningasten kuningas ja tämä on hänen valtakuntaan ja se on hyvä valtakunta. Jumala jopa on ylpeä siitä, että hän katsoo, että se on erittäin hyvä. Ja tähän valtakuntaan hän sitten luo ihmisen, joka on hänen kuvansa. Eli hän on se kuningasten kuningas, se luoja, ja nyt hän luo ihmisen miehenä ja naisena edustamaan häntä tässä hänen luomakunnassaan, minkä hän on luonut. Ja hän antaa ihmiselle tämän erityisen käskyn. Eläimet kyllä myös lisääntyvät, se on annettu heille, mutta eläimille ei ole annettu tätä valtaa, tätä auktoriteettia, tätä hallintaa. Ainoastaan ihmiselle, koska ihminen on ainut, joka on tehty Jumalan kuvaksi. Ihminen on siis siinä mielessä luotu niin kuin pikku kuninkaaksi ja kuningattareksi tähän maan päälle hallitsemaan. Aatam ja Eeva on niin kuin siinä, jos ajatellaan alussa, että tässä on kuningas ja kuningatar ja tämä on heidän valtakunta, jota heidän tulee nyt sitten hallita ja ottaa valtaa. Huomaa tässä nyt ja tuossa myöhemmin luvussa 2, kun sitten tarkennetaan jopa sitä, kuinka siinä vaiheessa, kun ihminen luotiin, ennen kuin Eevaakaan luotiin, niin ihminen, Jumala laittoi Aatamin siihen puutarhaan. Jakeessa 15 luvussa 2, Herra Jumala otti ihmisen ja asetti hänet Edenin puutarhaan viljelemään sitä ja pitämään siitä huolta. Ihmisille annetaan työtehtävä heti alussa, ennen syntiin lankeamusta. Joskus me jopa kristittyinä vähän niin kuin väärin, mutta ehkä me jotenkin, niin kuin, että okei, ja me jotenkin ehkä väärällä tavalla ehkä jopa siteerataan sitten syntiin lankeamuksi, kun Jumala antaa sen kirouksen, että nyt niin kuin otsa hiessä ja tuut viljelemään maata ja se on vaikeeta, joka on totta ja se on kirous, mutta sitten me vähän niin kuin ajatellaan, että työ itsessään on se kirous. Mutta työ itsessään ei ole se kirous. Se kirous on se, että siitä työstä tulee nyt erityisen vaikeaa. Mutta työ itsessään kuuluu siihen, mitä on olla ihminen Jumalan kuvaksi luotu. Ja työ on olemassa ennen syntiin lankeamusta. Ja tämä on mun mielestä tosi tärkeä tällainen pointti meidän oikein sisäistää ja ymmärtää. Eli nyt kun me eletään, vaikka me nyt eletään syntiin langenneessa maailmassa, ja jopa kun me mietitään tulevaisuutta, mä uskon, että uudessa taivaassa ja uudessa maassa on työtä myös. Ei raatamista, ei vaikeutta, mutta sitten niin kuin ilolla tekemistä. Jopa Jesajan kirjassa puhutaan, että he rakentavat taloja ja kukaan ei tule. Ja he nauttivat viiniköynnyksensä antimesti ja sitä sun tätä. Eli ihminen on luotu tekemään ja tekemään työtä jo ennen syntiin lankeamusta. Ja tämä hallita jonkun yli, rakentaa, edetä, saada aikaan, tehdä jotain. Ja sanoisin, että erityisesti se on myös niin kuin miehillä. Siis se on miehelle ja naiselle, kumpikin mies ja nais tekee tätä niin kuin yhdessä. Mutta kun mies on se perheen pää
ja tässäkin Aatamille annetaan se niin kuin erityisesti. Niin ootko ikinä pysähtynyt miettimään sitä kanssa, että niin kuin miehille erityisesti jotenkin se tekeminen, vaikea, jos siis on poikkeuksia, mutta yleensä niin kuin, että miehellä on jotenkin vaikea se, että olla tekemättä jotain. Täytyisi koko ajan jotain tehdä, niin kuin varsinkin niin kuin, että jotain korjata, jotain tehdä, jotain rakentaa, jotain. Ja usein jopa sitten, jos niin kuin vanha mies, joka on koko elämänsä tehnyt jotain, ja sitten vaikka vaimo kuolee ja hän joutuu niin kuin vaikka vanhaan kotiin, ja yhtäkkiä ei ole mitään, niin kuin mitä tehdä, niin usein se myös, niin kuin, että se, joten, niin kuin se elämä haluaa ja kuolee niin kuin nopeammin. Jotenkin se, että pitäisi jotain tehdä. Mistä se tulee? Mä uskon, että se tulee just siitä, että ihminen on luotu tekemään. Ihminen on luotu tekemään työtä. Ja miehillä erityisellä tavalla just se rakentaminen ja asioiden ratkominen ja korjaaminen ja muuta. Ja se on osa sitä, mitä olla ihminen. Mulla on muistoja siitä, että seurakunnassa vanhempi mies, joka mä olin silloin, se oli täällä kun mä tulin, silloin yli mitä nyt, reilu 10 vuotta sitten, ja mä tämmöisenä nuorena sinkkumiehenä ja vietin hänen kanssaan paljon aikaa. Ja hän oli niin kuin vanha siinä elämäntilanteessa, hänellä ei ollut mitään työtä ja oli se niin kuin, mutta hän kehitti aina jotain, oli tekemistä. Ja mä muistan sen, kun mä mietin niin kuin typeryydessäni nuorena miehenä, että kun hän soitti mulle jotain, että hei, Miska, mulla olisi tällainen projekti, mennään sinne ja haetaan se joku juttu ja mökillä ja mulla on täällä tällainen juttu ja mulla on pihassa tällainen kivi, joka pitäisi saada rikki. Ja sitten mä välillä niin kuin mietin, ja mulla oli aika, siis mä olin sikkunen ja siis, niin kuin, ei ollut perhettä tai mitään, mistä pitää huolta ja opiskelut nyt hoitu siinä samalla, mutta mä muistan usein kanssa, mä mietin, että miksi me tehdään tätä, että onko tämä nyt tärkeä, että tämä kivi pitää saada rikki, että eihän tämä edes ole tässä, tai onko se nyt tärkeä, että me haetaan tuo asia tuolta mökiltä ja viedään tänne, tai miksi ihmeessä meillä on, niin kuin, että hänellä oli, mä muistan senkin, että hänellä oli jotain vanhoja johtoja, jotka oli ihan sikin soki, ja hän niin kuin selvitteli sitä, eikä siinäkään ollut, että ei hän tarvinnut sitä johtoa välttämättä, mutta hän jotain piti tehdä. Ja mä tosiaan mietin, että on vähän niin kuin, ja sitten mä vaan kunnioitan, että vanhempi mies, okei, tehdään sitten ja niin kuin näin. Mutta jälkeenpäin mä oon nyt niin kuin tajunnut sen, että se oli niin kuin hänessä se, että okei, ei ollut enää niitä tiettyjä asioita, mitä hän ennen pystyi tekemään ja näin, mutta jotain täytyy tehdä, se on osana olla mies ja ihminen. Ja vaan se tekeminen, ja se on itse asiassa hyvä juttu. Ja se on osa sitä, miten Jumala on luonut. Ja se oli hyvä asia. Se oli hyvä. Se on paljon parempi tehdä jotain kuin vaan sitten istua, olla tekemättä mitään. Totta kai istutaan ja levätään myös, mutta osa ihmisyyteen kuuluu se tekeminen, rakentaminen, ratkominen ja muuta. Ja erityisellä tavalla isossa rakentamisessa ja muussa tietysti sitten miehille. Se on annettu ihmiselle ihan tästä alusta asti. Eli se halu tietyllä tavalla hallita jotain, saada jotain aikaan, mennä eteenpäin ja ratkoa ja johtaa. Se on osa sitä, mitä tarkoittaa olla ihminen. Täyttäkää maa ja ottakaa se valtaan. Teidän vallassanne ovat meren kalat, taivaan linnut ja kaikki maan päällä liikkuvat eläimet. Ja tosiaan Jumala asetti hänet puutarhaan viljelemään sitä ja pitämään siitä huolta. Työnteko on Jumalan lahja ja se on osa ja keskeinen osa sitä, mitä on olla ihminen. Tehdä jotain. Saada aikaan. Ja tehdä tämä Jumalan kunniaksi, koska hallitseminen ja auktoriteetin ottaminen, sitä voi tehdä, niin kuin mitä kaikkea voi tehdä väärällä ja oikealla tavalla. Ja tässä tietysti
oletuksena kaikessa tässä se on, että koska Jumala on se, joka on luonut ja hän tekee ihmisen ovaksi kuvakseen, että sitten se, miten sitä hallintavaltaa nyt sitten käytetään, tulisi olla tavalla, joka kunnioittaa Jumalaa ja kunnioittaa Jumalan määräämiä näitä niin kuin luomisperiaatteita ja sitä, mitä eläimet on, sitä, mitä kasvit on, sitä, mitä maa on ja kaikki tämä. Eli hallitseminen voi olla hyvää tai pahaa. Ihmiskunnan historia, jos näin oikein kiteyttää, ja koko vanhan testamentin ja uuden testamentin historia, no erityisesti vanhan testamentin historia, voisi kiteyttää siihen, että on erilaisia esimerkkejä siinä, kuinka ihminen ei tee sitä oikein. Niin kuin kuninkaat hallitsee väärin, jopa parhaimmat kuninkaat loppujen lopuksi mokaa jollain tavalla läpi vanhan testamentin. Ainoastaan uudessa testamentissa sitten tulee se täydellinen kuningas Jeesus Kristus, naisen siemen, Abrahamin jälkeläinen, Juudan jalopeura. Hän, joka sitten tulee ensimmäisessä tulemuksessaan antaa elämänsä lunnailla syntisten puolesta ja toisessa tulemuksessaan, kun hän tulee, niin kaikki laitetaan hänen jalkojensa alle ja hän hallitsee. Hän hallitsee sitten, täyttää sen alkuperäisen luomismandaatin, joka ihmiselle annettu ja ihminen ei ikinä täysin sitä pitänyt, niin hän täydellisenä ihmisenä, Jeesus Kristus, tulee täyttämään sen ja me hänen kanssaan. Eli uskovat tulevaisuudessa, esimerkiksi ilmestyskirja 20 jae 6 ja toinen Timoteus 2 jae 2, niin tätä, että me tulemme hallitsemaan hänen kanssaan. Eli Jumala tulee ihmiseksi ja ihminen, hän lunastaa näitä ihmisiä, niin ihmiset nyt sitten täydellisesti tekevät tätä hallintaa, ja mihinkä ihminen on alun perin luotu. Työnteko on Jumalan lahja. Kulttuurin tekeminen on osa sitä, mitä on olla ihminen. Sitten ihmisen synti ja vääryys sitten muokkaa sitä, että on tiettyjä asioita ihmiskulttuurissa, on syntisiä vääriä. Ja syntinen ihminen usein väärällä tavalla vääristää eri asioita, ottaa Jumalan hyviä lahjoja ja vääristelee niitä suuntaan tai toiseen. Ja tosiaan ihmiset läpi historian vielä tänä päivänä käyttää tätä valtaa, mikä heillä on väärin. Oli se sitten ihan niin kuin perheessä, jos ihan niin kuin pieni perhe, niin kuin näin, että okei, isällä on se auktoriteetti ja se valta johtajana perheessä, niin sitten on kahdella tavalla sitten miehet tekevät sitä väärin. Joko se on niin kuin passiivisesti, että he eivät ota sitä valtaa ja eivät johda ja pidä huolta perheestään ja nainen ottaa sen vallan ja se on niin kuin ylös alasin. Tai sitten se mies ottaa vallan, mutta hän käyttää sitä valtaa väärin. Hän käyttää sitä väärin, jopa niin kuin näissä ääriä, niin kuin olisi sitten väkivaltaa tai niin kuin väärin käyttöä perhettä tai vaimoa ja niin kuin näin. Tässä niin kuin, että valta on annettu, mutta se valta on käytettävä hyvin ja Jumalaa kunnioittavalla tavalla. Ja on paljon ihmisiä ja miehiä, jotka käyttää sitä väärin tai sitten laiminlyö sen kokonaan, mutta kumpikin on väärin. Ja sitten, että on perheessä, sitten jos ajatellaan, seurakunnassakin sitten on seurakunnan johtaja, joka käyttää auktoriteettia väärin. Sitten yhteiskunnassa yleensä, niin kuin olen presidenttejä, poliitikkoja tai muuta, käyttää väärin. Tai maan kuninkaita, jotka tosiaan vanhassa testamentissa vaikka kuinka paljon, että kuinka he sitten käyttää väärin sitä. Eli valta itsessään ja auktoriteetti ja tämä käsky hallita, se on hyvä. Mutta se täytyy tehdä hyvin. Ja oikein, ja Jumalaa kunnioittavalla tavalla. Kun taas ihminen luonnostaan on taipuvainen aina väärin käyttämään sitä. Eli kun ajatellaan kristityn elämää, niin meidän täytyy ymmärtää se, että kristityn elämä ei ole vaan sellainen pieni, niin kuin, että okei, nyt on sunnuntai, nyt mä oon kristitty, mä oon täällä kokouksessa. Ja sitten mä menen kotiin, varsinkin huomenna, maanantai, alkaa työviikko. Ja ehkä se pastori, silloin tämmöinen hengellinen työ tai joku lähetystyöntekijä tai jotain muuta. Mutta nyt mulla on tämä maallinen viikko ja sitten jotenkin mun hengellinen. Semmoinen niin kuin vääränlainen kahtia, joka on maallinen ja hengellinen, niin ei ole silleen raamatullista, vaan se työnteko on osa sitä, miten me nyt palvelemme ja kunnioitamme Jumalaa. Ja tosiaan sellainen joku ajatus, että istuessaan munkkiluostarisia, vaan ajatella hengellisiä, ei ole raamatullinen periaate,
vaan ihminen on luotu tekemään työtä. Tietysti sitten eri tilanteessa, jos ruumis on rikki ja vanhempana, niin se tilanne muuttuu, mutta näin perusoletuksena ihminen on luotu tekemään työtä ja se on hyvä. Kokonaisvaltaiseen elämään kuuluu tämä hallitseminen ja luomakunnassa eläminen ja työn tekeminen. Ja se työ ilmenee eri tavalla ja eri tehtävissä. Tähän liittyen vielä muutama lyhyt kohta. Yksi Salmien kirjasta. Salmi 115. Salmi 115 jae 16 lukee näin. Taivas on Herran taivas, mutta maan hän on antanut ihmisille. Taivas on Herran taivas, mutta maan hän on antanut ihmisille. Eli ihmiselle on annettu tämä, se on osa mitä on olla ihminen, elää tässä maassa ja kokonaisvaltaisesti elämällään pyrkiä kunnioittamaan Jumalaa. Maa on annettu ihmiselle siinä alusta asti ja syntiin langenneessa maailmassa nyt on niitä ongelmia ja vaikeuksia ja työ on vaikeeta, mutta työ itsessään on hyvä lahja ja Jumalan suunnitelma ihmiselle. Vielä toinen, jos mennään tästä vähän eteenpäin, siis Salmin kirjasta seuraava kirja, eli sananlaskujen kirja. Sananlaskujen kirja, luku 12. Jakeesta 10 ja 11. Sananlaskut 12 ja 10. Vanhurskas tietää, mitä hänen karjansa kaipaa, mutta jumalattomien sydän on armoton. Joka viljelee maataan, saa kylliksi leipää, mutta tyhjän tavoittelija on mieltä vailla. Tässä tuossa ensimmäisessä, tai jae 10 tosiaan toi niin kuin vanhurskasta ja siitä, miten vanhurskas mies, Jumalaa pelkäävä mies tai nainen, miten hän, mikä on niin kuin hänen asenteensa hänen eläimiään kohtaan? Mikä on hänen asenteensa? Tässä se, niin kuin, että hän tietää, mitä hänen karjansa kaipaa, tai eri tavalla käännetty eri käännöksissä, mutta se on idea siinä, että hän välittää siitä, ja pitää huolta myös eläimistä, kun taas jumalattomien sydän on armoton. Jumalattomien sydän on armoton tosiaan ihmisiä kohtaan ja myös sitten tietyllä tavalla jopa miten he käyttäytyy tosiaan niin kuin eläimiä kohtaan. Ja tässä huomaa, vanhurskas kuvataan, että miten hän ajattelee omasta karjastaan ja sitten, jos tässä nyt ei siitä sanota, mutta jumalattoman sydän, millä tavalla jumalattoman sydän voisi näkyä tässä kontekstissa? No siinä, että aivan sama. Tosiaan. Potkin koiraa päähän, jos mua siltä tuntuu. Tai se nyt on vaan eläin. Se nyt on vaan eläin. Mutta vanhurskas ymmärtää, että eläin on eläin. Se ei ole Jumalan kuva, mutta se on Jumalan luoma. Ja että hänellä on tämä auktoriteetti yli luomakunnan ja eläinten, mutta se auktoriteetti, sitä ei tule väärin käyttää. Sitä ei tule väärin käyttää. Ja on mielenkiintoista tosiaan, että Jumala itse tässä, kun luettiin ensimmäisen Mooseksen kirja ensimmäisessä luvussa, kun Jumala sitten kuvailee, että hän antaa eläimille myös ravinnoksi nämä kasvit kaiken, niin huomaa, joka Raamattu kansalle hyvin kääntää pikkueläimille, joissa on elävä sielu. Raamatullisesti suoraan niin kuin eläimillä on sielu, ei siinä mielessä, miten me yleensä käytetään sielua silleen, että se niin kuin jatkaa, mutta sillä, että se on elävä olento. Se on erilainen kuin kasvi tai kivi tai jotain muuta, vaan se on elävä olento. Elävä sielu. Ja siinä tulee semmoinen tietty kunnioitus tätä elävää olentoa vastaan. Eli ihminen sitten, kun hän hallitsee, hän täyttää maata, ottaa valtaan. Ja siihen liittyy työnteko kaikella tavalla. Oli se sitten talojen rakentamista, niiden ylläpitäminen, suunnitteleminen, ihmisten opettaminen, ruuan kasvattaminen, ja millä tavalla nykyään modernissa maailmassa tapahtuu eri sitten varasto
työntekijä, siivooja, toimistotyöntekijä, mitä tahansa, jolla loppujen lopuksi se perustuu tähän käskyyn ottaa tämä maa haltuun ja tehdä sitä oikein. Tosiaan ihmiset tekee sitä usein väärin ja on tiettyjä työtä, että niin, tuo ehkä ei ole sellainen hyvä työ, mitä pitäisi tehdä. Mutta jos se työ muuten on hyvää, niin tehdä sitä Jumalan kunniaksi täydellä hyvällä omatunnolla ja ymmärtää, että ihminen on luotu tekemään työtä. Ihminen on luotu tekemään työtä. Ja sitten tosiaan tuo jae 11 vielä, että joka viljelee maataan saa kylliksi leipää, mutta tyhjän tavoittelija on mieltä vailla. Tässä on nyt siitä, että tämä nyt niin kuin maan hallitseminen, tämä nyt sitten johtaa kohta tähän, mitä tullaan, että ravinnosta ja ruuasta, niin se vaatii työtä ja se vaatii käytännön tekemistä. Mutta semmoinen, joka vaan istuu ja tyhjän tavoittelija tai jotain muuta, on mieltä vailla. Mieltä vailla. On aika pysähtyä ja miettiä ja lukea ja tutkia, mutta ihminen on luotu kuitenkin itse tekemään työtä. Tekemään työtä tavalla tai toisella. Se on hyvä asia ja se on osa sitä, mitä on olla ihminen. Mitä on olla ihminen. Okei. No mites sitten tämä ruoka? Ravinto. Miksi tosiaan, niin kuin aloitettiin siellä, miksi ihminen syö? Miltä tulisi olla, me ollaan tässä niin kuin eri asioita, niin kuin, mitä kaikkea me ollaan, no luomisen teologiaa ollaan käyty ja teologia siitä, mitä on ihmisen Jumalan kuva, ihminen Jumalan kuvana. Me ollaan katsottu vähän niin kuin eläinten teologiaa, miksi eläimet on olemassa ja liittyy siihen taas sitten, että miten ihmiset hallitsee yli heidän. No miten sitten, että miltä tulisi näyttää meidän teologia ruuasta? Meidän teologia ruuasta. Miksi Jumala on luonut ihmisen näin, että hän tarvitsee ruokaa? Jumala ei tässä sano silleen, että hei, luin teidät näin ja tässä on ruokaa ja mä tein sen tästä syystä. Mutta uskon, että me voidaan tosi hyvillä pohjalta, niin kun me vaan pysähdytään miettimään sitä aihetta ja nähdään läpi Raamatun, niin sanoisin, että kolme pääpointtia, ainakin nyt mulla silleen tulee mieleen näistä, että mikä on ruoan teologia, mitä se opettaa meille, mikä on ruoan tarkoitus. Miksi ihminen ei vaan ole tämmöinen ikiliikkuja, edes ennen syntiinlankemusta. Jopa ennen syntiinlankemusta ihminen tarvitsi ruokaa. Niin kuin tässä on, Jumala antaa heille nämä ravinnoksi. Jumala sanoo kuudentena luomispäivänä, katso, minä annan teille kaikki siementä tekevät kasvit kaikkialla maan päällä ja kaikki puut, joissa on siementä tekevä hedelmä, olkoot ne teille ravinnoksi. Ihminen tarvitsi ravintoa heti alusta ja alussa sitä oli, wow. Olisi kiva olla siinä ja nähdä, kuinka mahtavia ja hyvän makuisia hedelmiä. Siis Virve just mainitsi eilen, melkein kun hänellä oli se työmatka tuolla Afrikassa, ja hän sanoi, että siellä vitsi ne hedelmät oli hyvän makuisia ja mangoa ja mitä kaikkea. Ja, että vaikka täällä voi kaupasta ostaa, mutta siellä on niin. Mutta vielä mahtavampi silleen, että jos olit tässä, niin kuin, että kuinka paljon ja ennen syntiinlankemusta, että wow. Ja kaikkea saa syödä, paitsi yksi puu, jos te kaikki täällä, wow. Eli ihminen tarvii ravintoa heti alusta. Miksi ihminen ei ole ikiliikkuja ilman ravintoa? Ensimmäinen pointti, uskon, että se opettaa meille, että me olemme riippuvaisia Jumalasta. Ruoka ja ravinnon tarve opettaa meille käytännön tasolla muistutuksena monta kertaa päivässä tulisi muistuttaa meitä siitä, että minä olen riippuvainen jostain, joka on minun ulkopuolella. Mä tarvin ravintoa. Mä en voi vain jatkaa niin kuin itsessäni ilman ravintoa. Ja mistä se ravinto sitten tulee, sekin on niin kuin tosi monimutkainen prosessi. Tuolla on tollainen jättimäinen kuuma pallo, siis aurinko tuolla niin kuin, tosi kaukana, niin iso, että voisi käsittää niin kuuma. Ja se on just oikealla kohdalla verrattuna maahan, että just oikealla tavalla lämmittää ei liikaa ei liian vähän.
Ja sitten tästä tätä näitä aurinkosäteitä niin kuin on tämmöisiä kasveja, jotka vastaanottaa tämän niin kuin avaruussäteilyn, jos nyt voi sanoa, vastaanottaa sen, muuttaa sen sellaisen muotoon fotosynteesin kautta, kasvaa ja kasvattaa itseään niin, että me voidaan syödä nyt näitä energiapankkikasveja ja hedelmiä ja muuta. Ja sitten on eläimet, jotka syö näitä ihan vaan ruohoa ja mitä kaikkea vihreitä, ja ne muuttaa sen energiaa. Sitten syntilan, tai Noan tulvan jälkeen me saadaan syödä jopa sitä lihaa, joka on muuttunut energiaksi näin. Wow! Tämä kaikki, ja sitten siinä tarvitaan sadetta, siinä tarvitaan aurinkoa, siinä tarvitaan sitten, että ihminen jopa niin kuin tekee työtä ja sitten peltoja kyntää ja muuta ja kasvattaa. Ja tosiaan syntiin lankenneessa maailmassa erityisen vaikeaa se leivän saaminen. Ja koko tämä prosessi siksi, että me pysymme elossa, ja se muistuttaa meitä siitä, että me tarvitsemme ruokaa. Me tarvitsemme joka päivästä leipää. Ja me olemme riippuvaisia Jumalasta, joka on luonut sen auringon, antaa sen sateen, luonut ne siemenet, jotka kasvattaa näitä kasveja, jotka luo toisia siemeniä ja näin poispäin. Luonut ne eläimet, jotka muuttaa. Kaikki tämä. Se opettaa meille, että me emme ole riittäviä itsessään, vaan olemme riippuvaisia Jumalasta. Eli jopa synti, ennen syntien lankeamusta se, että niin, minut on luotu, mä en ole itse luonut itseäni, ja se, että tarvitsen tätä ruokaa, on hyvä muistutus siitä, että Jumala, joka kerta kun Jumala antaa mulle ruokaa, se on taas lahja, se on lahja. Sitten voidaan jopa puhua siitä, jopa ne hengenveto, joka on ne sydämen tykytys ja näin, silläkin sekin on Jumalan lahja. Ja siksi on erityisen hyvä ja hyvä käytäntö, miksi kristityt yleensä, niin kuin, että kun pysähdytään syömään, niin sitten, että rukoillaan. No se on hyvä käytäntö ihan vaan silleen, että mä tarvin tätä ruokaa ja taas Jumala on antanut mulle ruokaa. Taas on leipää, mitä syödä. Harva meistä on oikeasti kokenut todellista nälkää. En mä ainakaan voisi sanoa, että mä olisin niin kuin pidempi. Siis on ollut niin kuin tilanteita ja näin, että oikein tosi nälkää tai pidempään joskus. Mutta siis harva meistä on niin kuin todella kokenut todellista nälkää. Eletään tämmöisessä hyvinvointivaltiosta, että tulisi kiittää Jumalalle siitä. Mutta kokeile olla pidemmän aikaa ilman ruokaa, niin huomaat, kuinka riippuvainen olet siitä. Kuinka riippuvainen olet siitä. Me olemme riippuvaisia näistä kasveista, jotka Jumala loi alussa ja antoi ihmiselle. Ja vaikka ihminen söisi niin sanotusti pelkkää lihadiettiä, niin kuin jotkut tietävät, ja silläkin voi olla ilmeisesti hyviä vaikutuksia johonkin ihmisiin, joilla niin kuin syödä vaan lihaa jostain sairauden syystä tai muusta. Oli mitä oli. Niin jopa se, että sit on sitä lihaa, niin tarvitaan kasveja. Sulla ei ole lihaa, jos ei sulla ole kasveja. Jos ei sulla ole yksinkertaista ruohoa pellolla, jota lehmä syö tai lammas syö tai muuta, niin et sä saa sitä eläintä edes kasvatettua. Jumala luo alussa, hän sanoo, katso, minä annan teille siementä tekevät kasvit kaikkialla maan päällä ja kaikki puut, joissa on siementä tekevä hedelmä, olkoot ne teille ravinnoksi. Ja eli ihmiselle ja sitten kaikille villieläimille, taivaan linnuille, maassa liikkuville pikkueläimille, joissa on elävä sielu. Minä annan ravinnoksi kaikenlaiset vihreät kasvit. Näin myös tapahtui. Näin myös tapahtui. Tämä on Jumalan lahja. Hän antaa ihmiselle ja eläimille. Ja tämä on meidän yhteiskunnassa, kun on supermarketit ja kun on rahat tilille ja voi mennä ostaa, niin meillä on taipumus vähän niin kuin unohtaa tämä taipumus, koska me ollaan vähän niin kauempana yleensä siinä prosessissa, että kyllä siellä kaupan hyllyllä aina on. Ja sitten me ei niin kuin ajatella sitä prosessia, että niin joo, mitä kaikkea siihen on täytynyt tapahtua, että se ruoka on siinä muodossa. Kun taas ihminen on lähempänä sitä prosessia kuin maanviljelijä, joka on laittanut siemenensä peltoon ja nyt rukoilee, että tuli sateet oikealla ajalla ja nyt meni huono sato ja niin kuin näin. Niin hän tiedostaa enemmän sen, että hän on niin kuin Jumalan armoilla. Ja vaikka kuinka paljon
teknologiaa ja tiede kehittänyt sitä ja tätä, niin vieläkin on ne perusjutut, että niin, Jumala antaa sateensa ja mä voin laittaa siemenen, mutta loppujen lopuksi on, niin kuin, on Jumalan armoilla ja se tietämys siitä, että Jumala anna minulle jokapäiväinen leipäni. Se opettaa meille, että olemme riippuvaisia Jumalasta. No mikä toinen pointti? Uskon, että toinen syy, miksi Jumala on luonut ruoan ja ihmisen, että hän tarvitsee ruokaa, on meidän nautinnoksi. Nautinnoksi, siis Raamattu yksinkertaisesti opettaa. Ja tämä just se, että okei, no ihminen tarvii jotain. Eli jos se olisi ainut pointti vaan se, että mä oon riippuvainen jostain, niin sitten Jumala olisi voinut luoda ihmisen vähän niin kuin autoksi, että bensaa. Että tuolla on tosiaan meniä, hae sitä ja sä tarvit sitä ja Jumala antaa sulle tätä meniä. Mutta Jumala ei ole näin luonut, vaan hän on sitten luonut niin kuin, mitä hän sanoo, annan teille kaikki siementä tekevät kasvit, kaikkialla maan päällä, kaikki puut, jossa on siementä tekevä hedelmä. Ja nämä on niin kuin tosi isoja kategoria, ja sitten kaikki vihreät kasvit, tähän menee vaikka mitä tahansa, niin kuin hedelmäpuita, kasviksia, viljaa, kaikki mitä on olemassa, joka on ihmiselle ravinnoksi, niin Jumala on antanut monimuotoisen ravinnon lahjan. Monimuotoisen ravinnon lahjan. Meillä on jokaisella varmaan jotain lempiruokajuttuja ja muuta, oli se sitten pizza tai sushi tai joku pihvi tai hampurilainen tai mitä nyt tahansa, joku curry tai muuta, niin jopa niistä asioista, että okei, toi on mun lempiruoka. Niin sit jos mä söisin sitä niin kuin jatkuvasti, vaikka kuinka lempiruoka oli, niin siinäkin sitten, että no joo, nyt on vähän liikaa, että nyt olisi kiva vähän niin kuin vaihtelua, että jotain muuta, että okei, että mä oon nyt syönyt tätä, mitä nyt on niin pitkä, että nyt olisi kiva ihan vaan jotain vähän tylsempää, vaikka vaan perunaa tai perunamussia, mikä nyt on omasta mielestä enemmän semmoinen normaalimpi, tylsempi. Eli Jumala on luonut näitä kaikkia ja on monimuotoinen ravinto, jonka hän on antanut meidän nautinnoksi. Nautinnoksi. Vaihtelua. Ei tarvi. Niin kuin siinä mielessä on, voi olla tilanteita, että okei, pitää ehkä syödä jotain tiettyä asiaa ja muuta tarjolla ja olla kiitollinen siitä, mutta yleensä siis, että on ja eri vuoden aikoina on erilaisia, oli ne marjoja, sieniä tai eri kasveja ja vihanneksia, niin josta nauttia ja iloita. Ja läpi, kun vanhan testamentin, kun sitä ajatellaan ja luetaan, niin Jumala määräsi Israelille monia eri juhla, tämmöisiä päiviä, niin kuin juhlia, jossa sitten pidettiin isot niin kuin bileet, niin sanotusti, siis hyvällä tavalla bileet, ei niin kuin, mutta siis niin kuin juhla, jossa sitten, että nyt on erityisen paljon ruokaa ja niin kuin laitetaan niin kuin sadonkorjuujuhla tai muuta, ja jossa ylistetään Jumalaa ja kiitetään siitä. Ihan niin kuin Jumalan palvelukseen Jumala määritteli tiettyjä juhlia, että menkää ja ostakaa sitä, mitä sydämenne halajaa, olisi se viiniä, lihaa tai muuta ja näin, ja sitten syökää ja antakaa kunnia Jumalalle viidennessä Mooseksen kirjassa muun muassa näitä niin kuin käskyjä. Ihmisen nautinnoksi. Nautinnoksi. Nautinnoksi siinä, että ihminen, joka on luotu Jumalan kuvaksi, joka on hallinta tätä, niin että ihminen, kun hän syö hyvän hedelmän, syö hyvää ruokaa, niin hän, että ei ainoastaan, että Jumala antaa mulle ravintoa, että mä pysyn hengissä, vaan tämä maistuu tosi hyvältä. Tämä maistuu tosi hyvältä. Ja kiitos Jumala, että olet antanut mulle makuaistin. Kiitos, että olet luonut monimuotoisen ravinnon. Ja ei tarvi joka päivä koko elämän aikana syödä just yhtä ja samaa. Se on annettu ihmisen nautinnoksi. Ei ylensyönti ja mässäily, tai sitten jos ajatellaan vaikka alkoholia, niin kuin juoppous tai muuta. Ne on väärinkäyttöjä, mutta oikealla tavalla käyttöjä. Nautinnoksi, Jumalan kunniaksi. Ensimmäinen korintolaiskirje esimerkiksi hyvin kiteyttää, siinä nyt liittyy vähän niin kuin ehtoolliseen ja näin, mutta elämään yleensä, niin ensimmäinen korintolaiskirje luku 10
jae 31. Syöttepä siis tai juotte, teettepä mitä tahansa, tehkää kaikki Jumalan kunniaksi. Syöminen, ruoan lahja on Jumalan lahja meille annettu nautinnoksi. Meidän tulisi hyvällä tavalla nauttia ja kiittää Jumalaa siitä. Kiittää häntä siitä. Monimuotoisuus meidän makuaisti on Jumalan lahja. Jumalan lahja meille. Meidän tulisi kiittää häntä tästä. No sitten vielä kolmas tällainen, joka uskon, että liittyy, että miksi ihminen tarvitsee ruokaa. Se liittyy jo vähän siihen, mitä ollaan puhuttu tästä luomismandaatista, niin se opettaa meille työtä tai työn tekemistä ja työn tekemisen tärkeyttä. Koska nyt on sitten, että ja varsinkin nyt langenneessa maailmassa, niin okei, mä tarvitsen ruokaa ollakseni elossa ja nyt mun täytyy tehdä työtä saadakseen sitä. Joko nyt sitten nykyaikana joku muu viljelee sen mulle ja mä teen jotain muuta ja että mä saan ostettua sen siltä. Tai sitten mä itse olen siinä jotenkin prosessissa, tai sitten vähän kumpaakin, tai mitä nyt on. Mutta jollain tavalla mun täytyy tehdä jotain ansaitakseen saamaan sitä maan hedelmää, missä muodossa se nyt tulee, että voin syödä sitä. Työn kautta saada sitä, mitä syödä. Ja jos mietitään niin kuin Uudessa testamentissa esimerkiksi, liittyen työn tekemiseen ja syömiseen, niin toinen tessalonikalaiskirje puhuu tästä jakeessa 3 ja 10. Jos joku ei halua tehdä työtä, älköön myöskään syökö. Paavali antaa tällaisen negatiivisen näkökulman, niin kuin tämmöinen varoitus, eli jos niin kuin alkuseurakunnassa olisi ihminen, joka syystä tai toisi jotenkin, että hän pystyy tekemään työtä, eli ei ole kysymys ihmisestä, joka on jotenkin, että hän ei pysty, liian vanha tai leski tai ruumisrikki, että hän ei pysty, vaan hän ei halua tehdä työtä. Niin Paavali sanoi, että älköön sitten syökö. Älköön syökö. Koska työ on osa sitä, mitä on ihminen. Ja kristitty ei voi elää sillä tavalla, että minä elän niin kuin muiden työn ohella, vaan että minä voisin tehdä työtä, mutta en mä halua. Ja muut sitten syöttää, mutta se on niin kuin väärä asenne. Ja Paavali jopa varoittaa siitä, jos joku ei halua tehdä työtä, älköön myöskään syökö. Mutta uskon myös, että sitä ennen ja jopa tosiaan ennen syntiin lankeamusta ja ennen kuin just miettii tästä niin kuin väärää ja syntiä ja laiskuutta ja itsekin tai muuta. Mutta ihan vaan se, että uskon, että ihminen on, koska hän on luotu tähän luomakuntaan, hän on luotu hallitsemaan yli näiden eläimien, lisääntymään tätä, mä oon ottaa se valtaa, tehdä työtä, luoda kulttuuria ja kaikki tätä. Niin tämän prosessin kautta ihminen oppii luojastaan, näkee luojan kunniaa luomakunnassa. Hän tulisi kasvaa kiitoksessa luojansa kohtaan. Työnteko myös sitoo ihmisiä yhteen tavalla tai toisella, työkaverit, perhe, kylä, kaupunki, työpaikka, jolla tavalla yhdessä tehdä, ihmissuhteet, kaikki tämä, se opettaa meille, se kasvattaa meitä, se antaa meille iloa. Ja meidän on tehtävä sitä, koska ilman sitä loppujen lopuksi me emme syö. Me emme syö, meillä ei ole syötävää. Jumala on nähnyt sen hyväksi tehdä näin. Tämän prosessin kautta ihminen elää tässä luomakunnassa
ja on yhteydessä siihen, miten Jumala on tehnyt, ja sitten tuo kunniaa Jumalalleen siinä elämässään ja työn teollaan myös. Eli ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Hänelle on annettu tämä käsky hallita, rakentaa, luoda kulttuuria. Ja tämä on tehtävä tavalla, joka kunnioittaa Jumalaa. Hallita hyvällä tavalla, ei pahalla tavalla. Ja tämä on vieläkin se keskiössä, että okei, miksi minä teen työtä? Miksi sinä teet työtä? Miksi sinä teet, mitä teet? Oli jopa arki harrastuksissa tai muussa ja autat toinen toisiaan. Miksi se on osa sitä, mitä on olla ihminen ja miksi työntekeminen on tärkeää. Ja miksi me ollaan tässä maassa ja miksi me tarvitsemme ruokaa. Opettaa meille Jumalan hyvyydestä, siitä, että olemme riippuvaisia hänestä. Ja kuinka paljon saamme nauttiakin. Vaikka on syntiin langennut maailma ja on paljon ikävää ja muuta, niin kuinka paljon on mistä saa nauttia ja kiittää Jumalaa. Tänäänkin hän antoi mulle niin paljon. Aina paljon enemmän kuin mitä minä ansaitsen. Aina paljon enemmän kuin mitä ansaitsen. Joka päivä, oli se sitten huonoin päivä ikinä sun elämän historiassa, niin sulle menee paremmin kuin mitä ansaitset, koska ainoa mitä me ansaitaan syntini, niin siinä ihmisenä on Jumalan viha, iankaikkinen kadotus. Sitten Jumala on niin armollinen meitä kohtaan ja hän antaa meille elämän ja iloa ja ystävyyssuhteita ja perheitä ja seurakuntia ja kaikki tämä. Ja työtä, mitä tehdä tavalla tai toisella. Että me sitten pyrkisimme tekemään sitä uskollisesti Jumalan kunniaksi. Jumala on antanut meille tänäänkin syötävää. Jos Jumala antaa meille huomiseen, rukoilla, että Jumala anna meille tämän päivän leipämme. Ja olla kiitollinen siitä, että me ottaisi sitä itsestäänselvyytenä. Vaan iloitsemme, nautimme siitä ja kiitämme Jumalaa siitä, mitä hän on tehnyt, mitä hän on luonut. Ja teemme parhaamme mukaan työtä. Rukoillaan. Herra, me kiitämme, että sinä olet Jumala. Sinä olet luonut ihmisen. Herra, kiitämme ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, kuinka sinä olet ilmoittanut meille näitä perusteellisia totuuksia siitä, mitä tarkoittaa olla ihminen, mikä tämä on tämä maa, jossa me elämme ja mikä on työn tarkoitus, mikä on ruuan tarkoitus. Ja Herra, auta meitä kasvaa näissä kaikissa asioissa, sen ymmärryksessä ja arvostuksessa. Ja Herra, kiitämme todella siitä. Me otamme niin usein niin itsestäänselvyytenä sen, että meillä on ruokaa, mitä syödä. Herra, kiitos siitä, että sinä annat meille joka päiväisen leipämme. Herra, kiitos. Ja auta meitä tekemään työtämme, mitä tahansa se työ on tässä luomakunnassa, tässä elämässä, mihinkä sinä olet meidät asettanut. Auta meitä tekemään sitä hyvin ja oikein. Ja olemaan siunauksena toinen toisillemme ja kiittää siitä, että saamme ravintoa, saamme monimuotoista ravintoa tästä maasta, jonka sinä olet luonut. Herra, kasvata meitä tässä kaikessa ja että voisimme enemmän ja enemmän omalla elämällämme ja omalla asenteellamme ja siitä, miten elämme arkipäivää, niin tuoda kunniaa sinulle ja kirkastaa sinua. Siinä, mitä ajattelemme, mitä sanomme, mitä me teemme ja siinä, miten me teemme jopa työtämme sinun kunniaksi. Ja jopa kun syömme tai juomme, että tekisimme kaiken sinun kunniaksi. Herra, tätä me rukoilemme ja pyydämme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Amen.